Kauden 2015 alkupuoli on ollut Mikko Iloselle hankala. Mies itsekin myöntää, että on ollut pettynyt esityksiinsä. Katset on kuitenkin käännetty tiukasti jo heinäkuuhun, jolloin Ilonen pelaa Ranskassa, Skotlannissa ja viimeiseksi The Openissa, josta Ilosella on erittäin hyviä muistoja. Ilonen hioo valmentajansa Timo Rauhalan kanssa lyöntiä kuntoon Kytäjän rangeillä. Kävimme ottamassa Mikolta kuulumiset ennen heinäkuun kilpailujaksoa. No on ollut aika nihkeä 2015 tähän mennessä. Siellä on ollut tietenkin muutamia hyviä hetkiä, mutta kyllä se niin kuin sellaista yhdellä sanalla, jos pitäisi kuvailla, niin kyllä se on ollut nihkeätä menoa. Mutta niin kuin sanoit, niin se on hyvä, että se on puolessa välissä. Vielä on toinen puolikas jäljellä ja tässä on ollut aika kiva breikki nyt kolmatta viikkoa himassa ja päässyt treenaamaan rauhassa ja tekee niin kuin sellaisia asioita, mikä voi sitä suuntaa muuttaa. Niin. Hyvässä paikassa olla. Täsin samalla. Niinpä. Joo. Aika lailla siinä. No onko tässä nyt jo katseet käännetty tiukasti St. Andrewsiin kaksi kilpailua, Ranska ja Skotlanti ennen nyt sitten H-hetkeä The Openissa? Onko, pelatko kisa kerrallaan vai onko kaikki tietyllä tavalla laskeutumista sitten siihen vuoden kenties suurimpaan starttiin? No kyllä tässä kisa kerrallaan. Kyllä mä niin kuin tällä hetkellä mietin Ranskan kilpailua ja sen jälkeen sitten Skotlannin kilpailua. Mutta on tietenkin kokonaisuus olemassa siinä, niin kuin sanoin. Niin kalenteri on kuitenkin rakennettu sen mukaan, että nämä kaksi kilpailua ennen sitä tukee sitten St. Andrewsia ja Openia. Niin sillä lailla se on mielessä, mutta tällä hetkellä on enemmän mielessä se, että mitä tapahtuu Ranskan alkuviikosta ja miten ollaan sitten torstaina tiille, että se ei sitä joku suorassa vai vinossa. No jos aiot The Openin voittaa, niin kuka on siellä kovin kanto kaskessa? Jordan Spieth on pelannut aika häikäisevän alkukauden ja nyt sitten US Openissa uusimpana meritti vyölle. Onko Jordan Spieth man to beat niin sanotusti? No kyllä niitä on niinku ehdokkaat on niinku saman verran kuin siellä on pelaajia fiilis. Tietenkin Jordanilla on aika hyvä flyytti päällä tällä hetkellä, mutta kyllä siellä on kovia kavereita on muitakin ja näköjään Louis Oosthuizen, kuka kuitenkin muistaakseni voitti sen Andrewsissa, niin oli nyt kakkonen tuossa US Openissa. Se on fieldi on ihan täysin auki tällä hetkellä ja se on se, kuka onnistuu sillä viikolla, niin kuka vaan voi voittaa mun niin kuin silmissä. Että se taso on kuitenkin laajempi, mitä se oli joskus parikymmentä vuotta sitten, niin sieltä olisi pystynyt ottaa sen voittajan jo etukäteen, mutta nykyään ei enää oikein voi tehdä sitä. Kiitos Mikko haastattelusta ja onnea nyt tuleviin koitoksiin ja ennen kaikkea The Openiin. Kiitos. Se on ikään kuin kahdestyys sen, että vasureille niitä ei ollut.